Bir de Mene. İyi abi. Okay. Oliko se tulossa sinne syömään? Sydäntä lähellä ovat autot, rakentaminen, tähtitiede ja mikrobiologia. Tätä taas vielä yhdet löydyt. Meidän pitää lähteä kohta. Joo. Sitten on aika äänestää. Hetkinen. Olette edelleen jonossa. Isä, voisi se käydä kuittaamassa? Mitä helvetti? Isä, mä tuun ihan vaikka. Empathy, a young man who's losing his sanity. They're shouting, and I don't think it's fair. But maybe that's a way of telling that they care. Käytä jokamiehen oikeuttasi ja ilmoita metsäkäyntisi laskuriin. Myyjä Mikko tilaa langattomia laitteita valmistajalta ja palauttavat tuotteensa. Aivan. Kyllähän sitä menestysdiilin voi sopia fiilikselläkin. Kyllähän sitä kiinteistökauppaa syntyy, kun tekee kaiken itse. Mutta parempia kauppoja tekisi tiedolla ja palvelulla. Muistaisin kyllä, jos olisin nähnyt, mutta en ole. Ei ole totta. Mafleese, onko tossa? Poliisi! Koilas! Pidä poika maa ylhäällä! Vittu venkoile siinä, kun tuottaa erä! Jyväskylä! Jyväskylä! Ja sieltä! 200 euron! Oliks hänen lääkitys ihan kunnossa? Niin. Joo. Ai niin, sille.